Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 23. päivä tammikuuta 2021 lauantai päivä ja tässä tulee Hapa Dog. Mulla on tullut yhdeksän kyselyä tarkkaavaisilta katselijoilta, että minkälaista kameraa mä nykyään käytän. He on huomanneet jonkunlaisen muutoksen. Tuossa kuvassa kohta te näette, minkälaista kalustoa mä käytän. Tässä mun kuvaustyössähän mulla on yleisperiaatteena se, että mä pidän mahdollisimman minimalistisena kaluston. Mä pidän öö, kenttäkelpoisena, jos käytetään tällaista sotilastermiä tämän kaluston. Ja olen paljon käyttänyt näitä GoPro-kameroita. Niissä on omat rajoitteensa. Ja sitten studio työskentelyssä, tai sanotaan studio ja studio työskentelyssä, mutta kiinteessä huoneessa tapahtuvassa työskentelyssä mä oon käyttänyt semmoista isompaa tuotantokameraa, jota on tuonne mettiin ja muualle aika hankala viedä Canonin vehjettä. Mutta muuten mulla on tossa tosiaan GoPro 7 ja nyt on tämä GoPro, GoPro, 8. Se on hyvin samanlainen kuin edellisetkin mallit, paitsi että siinä on edessä. Tässä edessä niin myös tämmöinen näyttöruutu, jolla pystyy vähän se sommittelemaan sitä kuvaa. Aikaisemmista malleistahan se puuttu. Mutta tosiaankin mä olen siirtynyt nyt tämmöiseen Sonin erittäin ehkä tällä hetkellä on aika kuuma juttu tämä Sony ZV1. Siinä on isompien, kalliimpien kameroiden ominaisuuksia. Paljon niistä vähän myöhemmin tuossa, kun mä esittelen. Mutta tässä on paljon hienoja yksityiskohtia, joita on just tupettajilla ja kehitetty. Esimerkiksi tuossa edessä palaa tuommoinen punainen valo, joka näyttää, että se kuvaa. Samoin tuo mikrofoni juttu jo tässä kamerassakin on aika hyvää tosiaankin tällä mä pääasiassa tänä päivänä kuvaan. Tämä on ollut aikamoista opiskelua. Tämä ei ole mikään hyvin yksinkertainen kamera. Että periaatteessa mä sanoisin, että aivan aloittelijalle en tätä suosit. Juuri sen takia, että tai ensimmäiseksi kameraksi ainakaan, koska tämä on aika monimutkainen käytettävä. Automaattiasetuksetkin tässä on, mutta niillä nyt ei oikeastaan tee yhtään mitään, että joka ikiseen kuvaukseen tarvitsee ottaa omat säädöt. Mä käytänkin tässä manuaalisäätöjä. Katsotaan vähän miltä tämä näyttää ja se mun juttu on, että minkälaisen kompon mä oon tähän rakennellut tähän kameran ympärille. Mä vieroksun vähän näitä tuoteesittelyitä, enkä mä juuri tehnytkään. Onkaan mä tästä älykellosta joskus tehnyt ja joskus jotain tätä kalustoakin esitellyt, mutta Katsotaan nyt tämä, mutta antakaa tosiaan anteeksi että mä en osaa mitään hyvälaatuista tuoteesittelyä tehdä, mutta toivottavasti juttu tulee selväksi. Katsotaan vähän sitten tätä Sony zv 1 -tä tarkemmin. Tämähän on aika uusi. Mä nyt en muista, onko tämä vajaan vuoden ollut markkinoilla. Tässä on nyt Soni ottanut huomioon niitä juttuja, mitä varsinkin vloggaajat ja tubettajat on Sonille lähettänyt. Tässä on ensinnäkin, jos nyt katsotaan, niin tuommoinen todella iso mikrofoni. Se ottaa myös takaa hyvin ja edestä hyvin. Ja sitten siihen on myös tämmöinen tuulisuojat, joka tulee tähän jalkaan. Miten se tulee? Noin. Eli tällä pelkällä kamerakombolla voi kuvata suhteellisen tuulisissakin olosuhteissa. Mä aika harvoin käytän tätä. Mulla on erilaiset rikaukset tähän, mutta katsotaan nyt tätä kameraa vähän vielä. Tähän on siis, tässä jo vaihdettavaa optiikkaa. Tässä on jonkun verran zoomia, ihan optista zoomiakin. Ja sitten on, sitten on tuota, myös digitaalista zoom, zoomia, sitä mä en juuri käytä. Tärkeää tässä on tämä LCD-näyttö, se taipuu taaksepäin, eli kuvaava henkilö näkee itsensä siitä ja sommittelu on paljon helpompaa. Tämä on erittäin hyvä avu. Sitten tässä muun muassa nyt tällä hetkellä näkyy, näkyy tämä äänitaso tuossa. No, tässä näin. Tässä on kaikki mahdolliset säädöt. Tämä on enemmänkin tarkoitettu videokameraksi kaiken kaikkiaan tässä on muun muassa tämä valotuksen käyrä tulee näkyviin. Mä, mä en ole niin ammattitaitoinen, että mä muistaisin sanoa mikä sen nimi on, mutta sitten. Tämä valikko, tämä on tässä aika pirun monimutkainen, jos suoraan sanotaan. Mutta kun se oppii käyttää, niin sieltä kaikki löytää. Tässä on sitten tämmöinen pika-valikko. Jos käydään tuolta. Reunasta lähtien, niin siellä. On ensimmäisenä toi nauhoitusäänen taso, sitten siinä on tarkennustila, sitten on tarkennusalue, siinä on valotuksen korjaus. Iso luku, sen mä olen asettanut tietylle vaihteluvälille. Sitten tässä on tämmöinen tuoteesittely. Mahdollisuus vakautus, tässä on steady shot ja sitten on active steady shot. Se vähän kroppaa, pienentää tuota kuvakulmaa, kun sitä käyttää. Sitten siinä on tämmöinen kasvojen tunnistussysteemi. Sitten myös tämmöinen hauska systeemi, että eli tuo, kun laittaa sen päälle, niin se vähän siljää poskia. Sitten mennään takaisin. Siinä on valkotasapaino, mä käytän kustomoitua, eli mä tuosta aina itse sen säädän valkotasapainon. Mutta hienointa tässä on ehkä tämä ND-filterit, eli harmaa suotimet, ne on tänne sisään rakennettu. rakennettu. Eli kirkkaalla säällä pystyy vähän se käyttämään isompia reikkiä, isompia aukkoja, kun käyttää tätä ND-filtteriä. Sitten tuossa viimeisenä on filmauksen säädöt. Mä käytän manuaalista säätöä tässä kaikessa. Mutta sitten tämä mun rikaus, miten mä tätä käytän, niin mä oon ostanut tämmöisen erillisen rikin, eli tämmöisen, jonka mä laitan tähän varustekenkään kiinni näin. Ja sen jälkeen siihen on vaikea saada mitään valoja tai sen muuta laitettua, niin mulla on tämmöinen sovite tähän joka nyt on sitten kiinni tässä näin. Ja toinen sovite, että siihen saadaan mahtumaan mitään. Tämä on niin lyhyt, että siihen ei rinnakkain juuri mitään mahdu. Niin mulla on tämmöinen sovitejalka. Yritin kai väärinpäin sitten. Eli nyt meillä on tässä tämä sovitin ja tähän mulla tulee sitten tämmönen Roden mikrofoni. Tupettajat paljon käyttää tätä. Tää on hyvin hyvä tähän tarkoitukseen. Mä en muista sen toiminta-aluetta. Mulla on tää karvaturi siinä, vaikka mä sitten äänen, erillisen äänen käsittelenkin. Ja tämä mahtuu sitten tähän. Noin. Kiinni. Ja tässä on kolme puolen millin sisääntulo kamerassa äänelle. Vaikka mä aika harvoin käytän tätä, mutta tämä on, tää on äärimmäisen kätevä, jos ei tule kaikkia noita äänityslaitteita otettua mukaan. Mitä kävi nyt? Näette, mitä käy, kun laittaa huonosti kamat kiinni. tässä demonstraatiossa väärinpäin. No niin, ja tämä tulee tänne. Tämä äänenlaatu on ihan jees. Sitä voi tietysti vähän käsitellä sitäkin tällä, mutta ulkona. Ja tähän mulla on sitten tämmöinen Manfrotton pikku valo. Mahtuu tähän isompikin valo. Ei siinä mitään. Elikkä tässä mulla on tämä paketti nyt sitten, siinä on valo ja mikrofoni kytketty. Sitten mä käytän tuollaista selfiekepin tapasta keppiä vielä mukana, tai millä mä laitan tämän, mihin mä laitan kameran tai tämän koko sydämin kiinni. Tässä on vaan 24 millin toi laajakulma, niin se täytyy vähän kauemmaksi viedä kuin esimerkiksi tässä GoPro 9, millä mä nyt tätä klippiä teen. Mutta tämmöinen on tämä mun systeemi, millä mä näitä pääsääntöisesti teen. Mutta esimerkiksi nyt mä tällä Zoomin äänittimellä mä nauhoitan tän erikseen ja siinä tuotannossa sitten erillisen erillisen ääninauhan käsittelen. No joo, mulla on ollut tämä jonkun aikaa tämä Sony ZV-1, ja mun täytyy sanoa, että se on oikeastaan tässä touhussani yllättänyt mun odotukset kaikella tapaa. Mutta kattokaa parempia tuolta netistä miten sitä voi asetella, miten sitä voi, minkälaiset säädöt siihen kannattaa tehdä, mutta mä nyt mä kerroin tämän mun jalkasysteemin, eli tämmöinen roden pieni varustekenkään tuleva jaka ja kahelle, sitten yksi pitempi tappi, tämä siihen pikku videovalo ja sitten tuo mikrofoni. tämmöisillä mä menen, mutta kiitos kun katselitte.